Kärppien härkäviikko jatkuu tänään Raumalla. Matti Alatalon suojetit pelaavat 3 peliä 4 päivässä. Kiihkeässä avauserässä parempaa vauhtia alkuhetkellä pitää Lukon kärppäkasvatit. Raumalaisten ykköskenttä Juha-Pekka Haataja, Pekka Saarenheimo ja Tommi Mustonen ovat kukin läpäisseet oululaisen juniorimyllyn. Oma koiravaljakko puraiseekin vierasjoukkuetta avauserän puolivälissä. Kiekko toimitetaan maalille ja Haataja punnertaa kauden 8. maalinsa ja nousee liigan pistepörssin jaetulle kärkipaikalle. Mustonen ja Patrik Nevalainen syöttöpisteillä. Raumalaisten ykkönen jatkaa moukarointia kohti raumalaislähtöistä Tuomas Tarkkia toisen erän alussa. Kärppävahti saa alakerraltaan tarvittavan avun ja vieraat selviävät takaiskulta. Seuraavaksi iskee Kärpät. Jonas Andersson ryövää kiekon Lukon alakerralta ja löytää tilanteeseen liukuvan Tommi Paakkola vaaran. Kärppä kasvatti sipaisee 1-1 tasoituksen. Viime kaudella 13 kertaa osuneelle Paakkola vaaralle täysosuma on vasta kauden ensimmäinen. Kettu kuittaa. 3 minuuttia edellisestä ja toisessa päässä kolisee. Marko Virtala ja Perttu Lindgren suorittavat esivalmistelun ja pikajuoksijan nimellä varustettu yhdysvaltalainen Chris Collins ohjaa kotijoukkueen johtoon. Kärpät ei tunnu saavan Lukon ykköstä millään kuriin. Pekka Saarenheimo muuttaa lukemat 3-1, kun 35 minuuttia on pelattu. Mustonen ja Haataja syöttöpisteille. Kultakypärän Haatajalle syöttöpiste on SM-liigauran 100. Kumpikin joukkue on lähellä maalia erän lopulla. Ensin yrittää Lukko ja yllätys Saarenheimo ja Haataja. Ja heti perään toisessa päässä pyörittelee Kärpät. Lukko-torjuja ja Petri Vehanen pelataan kahville, mutta Lukko-puolustus törmää maaliin Kreivin aikaan. Tuomarit eivät tätä noteraa. Päätöserään lähdetään Isäntien 3-1 komennossa. Kärpät ei pysty haastamaan Lukkoa enää päätöserässä. Kotijoukkue herkuttelee vielä 3 otteeseen. Ensin illan 3. pisteensä namuttelee Haataja. Tovi tästä ja lukemat 5-1 kumouttaa ylivoimalla Pasi Saarella. Saarelan kauden 6. täysosumaan syötön tarjoilevat Mika Viinanen ja Perttu Lindgren. Lopullisen pisteen hallitsevan mestarin nöyrytykselle lyö Pekka Saarenheimo. 6-1 maali iloittelussa komeimmille tehoille ylisivät 4 syöttöpistettä jakanut Mustonen ja 2+1 napsineet Saarenheimo ja Haataja. Äijänsuola kiekkoiltaa seuraavan kerran jo huomenna, kun Saipa saapuu vieraaksi. Kärppien eteläkierto jatkuu Jokereiden vieraana.